Mulla on ollut tosi iso ajatus, uskomus, että mä oon aina jotenkin vähän ulkopuolinen. Että jos mä en oo tarpeeksi hyvä, kova tekemään työtä, jotenkin täysillä, niin mua ei oteta mukaan. Jotenkin todistaa, että mä riitän. Isoimpia oivalluksia liittyen vaikka just jännitykseen. Ajattelee, ettei kuulu joukkoon. Se pahentaa sitä perfektionismia. Ja se perfektionismi aiheuttaa sitä jännitystä. Ja siellä pohjalla on se pelko hylkäämisen tunteesta tai siitä hylkäämisen kokemuksesta. Niistä tulee häpeää. Ja se häpeä on aivan hirvittävän iso juttu. Ihan vaan se, että on tullut tietoiseksi tästä omasta pelosta, että jää ulkopuolelle, niin yhtäkkiä se ei tunnu oikeasti kauhean realistiselta. Missä kaikissa tilanteissa oikeasti on itsellä yhteisöä tai ihmisiä, joiden kanssa on semmoinen olo, että puhuu samaa kieltä ja tulee jotenkin nähdyksi ja kuulluksi ja alkaa kirjoittaa niitä itselle ylös. Sitten se pelko ja siellä pohjalla oleva semmoinen häpeän pelko, niin sekin jotenkin laantuu. Koska onhan se on ihan hirveä se tunne, kun tulee torjutuksi, jos saanut jotakin työtä, mitä on hakenut, mitä on käynyt tosi paljon. Että annat koko sielusi ja kaikki tekniset taidot ja itses avoimena kirjana ja sitten sulle sanotaan, että joo ei. Kyllähän se vaikuttaa, mutta jotenkin mitä enempi alkaa suhtautua niihin torjunnan kokemuksiin semmoisina mahdollisuuksina, että kauempaa näkee, että miksi tämä meni tällain, niin sitten alkaa, jopa voin hurjasti sanoa, että oottaan, että vitsit, että mitenköhän sitten seuraavan kerran, kun tulee torjunta tai joku vastaava, että mitenköhän mä osaan nyt, kun mä oon tätä prosessoinut, niin suhtautua siihen. Ja se kyllä muuttuu.